Hei! Tällä videolla käydään läpi tuntipalkkalaisten palkanlaskentaprosessi NetVisorissa. Palkanlaskennan pääsee aloittamaan valitsemalla palkat otsikon alta palkkalaskelmat ja jaksot. Sen jälkeen valitaan haluttu palkkajakso. Ohjelma tarjoaa automaattisesti laskentaan mukaan niitä palkansaajia, jotka kuuluvat tälle kyseiselle palkkamallille ja joilla on palkanlaskentapalvelu käytössä. Valitaan halutut palkansaajat ja klikataan Tarkista valittujen palkkaperusteet. Kiinteät palkkaperusteet valikon alta löytyvät kaikkien palkansaajien palkkaperusteiden hallintaan tallennetut vakiot, eli tässä tapauksessa molempien henkilöiden tuntipalkka sekä toisen henkilön puhelinetu. Palkkalaskelmien päivämäärät kohdasta voidaan vaihtaa palkanmaksupäivää sekä tositteen päiväystä palkansaajakohtaisesti. Ajanhallinnan tiedoissa näkyvät henkilöiden tekemät työaikakirjaukset, jos heillä on käytössä NetVisorin työajan seuranta tai jos työaikatietoja on tuotu jostain ulkoisesta työajan seurantajärjestelmästä. Hyväksytyt ajanhallinnan tiedot kohdasta näkyvät rivit, jotka ovat tulossa mukaan tähän laskentaan, eli hyväksytyt työaikatiedot. Otin tähän esimerkkiin mukaan 2 palkansaajaa, joista toinen on kirjannut työaikaa NetVisorin kautta ja toinen ei ole kirjauksia tehnyt, eli hänen työaikatiedot toimitetaan muuta kautta. Ensimmäisen henkilön kohdalla hänen kirjaamansa työtunnit, jotka on hyväksytty ennen tätä palkkalaskelman muodostusvaihetta, nousevat automaattisesti tänne laskentaan mukaan. Jos tunteihin olisi tarvetta tehdä muutoksia, vihreästä kynästä voidaan muokata vielä tuntimäärää, tai halutessaan nämä voidaan myös poistaa punaisesta ruksista, jos näitä jostain syystä ei haluttaisikaan maksaa tällä kyseisellä palkkalaskelmalla. Toinen henkilö, joka työaikaa ei ole kirjannut NetVisorin kautta, hänen kohdallaan voimme lisätä halutun määrän tunteja maksuun vihreästä plussasta. Valikosta voidaan valita sen mukaan, mitä yrityksellä on tallennettuna kirjauslajeja, haluttu kirjauslaji tähän. Eli tässä tapauksessa kirjaisin henkilölle normaalia tuntityötä 80 tuntia. Jos käytössä on kustannuspaikkalaskenta, voidaan tästä valita haluttu kustannuspaikka, tai ellei kustannuspaikkaa haluta käyttää, voidaan se myös jättää tyhjäksi. Sen lisäksi kirjaan tälle henkilölle sairausajan palkkaa mukaan tähän laskelmalle. Käytetyistä vuosilomapäivistä voitaisiin maksaa henkilölle myös vuosilomapalkkaa, eli voisimme lisätä tähän henkilön pitämät vuosilomapäivät, maksettavien vuosilomapäivien määrän sekä maksettavat lomarahapäivät. Jos yrityksessä olisi käytäntönä maksaa lomaraha esimerkiksi kiinteinä maksupäivinä 2 kertaa vuodessa, voitaisiin maksettavat lomarahapäivät kenttä jättää tyhjäksi. Mutta tässä esimerkissä haluan, että lomaraha maksetaan sen mukaisesti, kun vuosiloma on pidetty, joten merkitsen siihen saman määrän päiviä kuin maksettaviin lomapäiviin ja pidettäviin lomapäiviin. Tämän jälkeen voin valita tallenna ja muodosta palkkalaskelmat, niin ohjelma muodostaa palkkalaskelmat valmiiksi. Klikkaamalla muokkaa pääsen tutkimaan tarkemmin palkkalaskelmien sisältöä. Näemme, että ohjelma on tuonut laskelmalle valitsemamme 80 työtuntia
sekä 80 tuntia sairausajan palkkaa. Lomakorvauslaskelmalle on muodostunut palkansaajalle valitun lomalaskentataavan asetusten mukaisesti, eli tässä tapauksessa käytössä on ollut lomakorvaus jokaisessa palkkajaksossa. Palkanlaskijan näkymän kautta pääsemme katsomaan tarkemmin palkkalaskelman palkkarivejä, riippumatta siitä, onko niitä piilotettu tulostusnäkymässä vai ei. Täällä näemme esimerkiksi lisien tuntihinnat, jotka ovat tallennettuna palkanlaskennan asetuksiin. Toki tällä laskelmalla ei nyt lisiä ollut maksussa. Samaisesta näkymästä voimme tarkistaa myös kirjanpitojen tilit. Palkkalaskelman lisätiedot välilehdeltä voimme muuttaa halutessamme palkanmaksupäivää sekä tositteen päiväystä. Ja voimme lisätä palkkalaskelmalle jonkin lisätietorivin, jonka haluaisimme laskelmalle tallentuvan mukaan. Kun valitsemme tallenna, niin tämä kyseinen teksti tallentuu mukaan tähän palkkalaskelmalle. Tämä ei ota kantaa mihinkään tuleviin laskelmiin, eli koskee vain tätä kyseistä laskelmaa. Työaika, matkat ja poissaolot välilehdellä näkyvät kirjaukset, jotka syötimme laskelmaa muodostettaessa. Koska käytössä ei ollut NetVisorin työajan seuranta, eikä tietoja oltu tuotu mistään ulkoisesta järjestelmästä päivämäärätasolla, kirjautuvat laskelmaa muodostaessa lisätyt tunnit kaikki samalle päivälle. Jos haluaisimme hakea Kela-korvauksen tästä sairauslomalta maksetusta palkasta, voisimme tehdä sen lisäämällä uuden palkallisen poissaolon, antamalla poissaolon alkupäivän sekä päättymispäivän. Poissaolon syyn voi valita valikosta, eli tässä esimerkissä käyttäisin sairautta. Ja lisäksi ilmoitetaan palkan määrä poissaoloajalta. Eli tähän normaalitilanteessa ilmoitettaisiin sairausajan palkan määrä. Nyt käytän vain tällaista esimerkkisummaa tässä. Lisäksi valitaan Kela-korvauksen tilaksi haetaan, jolloin ohjelma avaa muutaman lisätietokentän tänne. Maksutiedon tyypiksi voidaan valita joko päivärahahakemus tai perhevapaakorvaus. Tässä esimerkissä käytän päivärahahakemusta. Ja lisäksi annetaan maksun tarkenne, joka on sama kuin esimerkiksi Kelan asiointipalvelussa annettava vapaamuotoinen tarkenne maksulle. Halutessamme voimme antaa lisätietoja Kelalle hakemuksen käsittelyä varten. Ellei mitään lisätietoja ole, voimme vain tallentaa poissaolon. Eli tällöin tiedot välittyvät tulorekisteri-ilmoituksen mukana Kelalle sairauspäivärahahakemuksen käsittelyä varten. Jakokäyrä välilehdeltä voimme halutessamme ottaa kantaa tämän kyseisen palkkalaskelman kustannuspaikkajakoon. Kun haluttu kustannuspaikka on valittu, klikataan vielä tallenna, niin silloin se tallentuu tämän palkkalaskelman asetuksiin. Palkkatietoilmoitus välilehdeltä löytyy esikatselu tämän kyseisen palkkalaskelman palkkatietoilmoitukseen, eli täältä näkyy tulorekisteriin välittyvät henkilötiedot, työsuhdetiedot, vakuuttamistiedot ynnä muut. Täällä näkyy myös äsken lisäämämme poissaolo. Viimeisenä näkyy palkkalaskelman tiedot tulolajeittain, eli siellä näkyy jokaiselle tulolajille ilmoitettava summa. Kun palkkalaskelma on valmis, voimme sulkea sen valitsemalla sulje ja siirtyä muokkaamaan seuraavaa palkkalaskelmaa.
Tälle henkilölle oli valittuna 72 työtuntia työajan seurannan kirjausten perusteella. Lisäksi hänelle valittiin maksuun lomapalkka 6 päivältä sekä lomaraha 6 päivältä. Myös hänen tapauksessaan lomapalkan ja lomarahan yksikköhinta muodostuu palkansaajan asetuksista valitun lomalaskentatavan asetusten mukaisesti. Jos haluaisimme lisätä tähän palkkalaskelmalle mukaan vielä jonkin muun palkkalajin, voisimme tehdä sen valitsemalla lisää uusi palkkalajirivi ja selaamalla täältä halutun palkkalajin, minkä haluaisimme tänne vielä lisätä. Eli jos tälle henkilölle maksettaisiin vaikka provisiota tässä palkkalaskelmalla, niin valitaan sieltä provisio ja lisää. Sen jälkeen annetaan maksettava summa ja halutessa voidaan antaa myös selite tälle maksulle, joka tulostuu siihen palkansaajan palkkalaskelmalle. Myös kustannuspaikkajakoon voi ottaa tässä vaiheessa halutessaan kantaa. Tallennetaan rivi ja nyt se on myös mukana täällä palkanlaskennassa. Palkanlaskijan näkymä välilehdeltä voimme tarkistaa esimerkiksi, kuinka tälle kyseiselle henkilölle on muodostunut tämä vuosilomapalkan hinta. Eli ansioissa huomioitavat palkkalajit rivillä näkyy, mistä summasta vuosilomapalkka on laskettu. Viemällä hiiren tämän tekstin päälle nähdään myös esikatselu siitä, millaiseen kaavaan tämä laskenta on perustunut. Eli kyseessähän on lomalaskennan asetuksissa oleva kaava. Tämän perusteella nähdään seuraavalla rivillä lasketun vuosilomapäivän hinta sekä kaava, kuinka se on laskettu, ja samoin vuosilomarahapäivän hinta ja tämän kaava. Kun scrollataan tämä näkymä alas saakka, niin voidaan tarkistaa myös lomapalkkavarauksen jaksotustiedot liittyen tähän nimenomaiseen laskelmaan. Eli sieltä näkyy, minkä verran jaksotusta on menossa tästä palkkalaskelmasta. Kun palkkalaskelma on ok, voidaan myös tästä sulkea pois se muokkausnäkymästä ja merkitä molemmat laskelmat käsitellyiksi. Jos käytössä olisi palkkojen hyväksyntä, olisi äsken valittu merkitse valitut käsitellyksi ja siirrä hyväksyntään. Tällöin palkkojen hyväksyjälle olisi lähtenyt automaattinen sähköpostiviesti hyväksyntää odottavista palkkalaskelmista. Tämän jälkeen voidaan lähettää palkkalaskelmat verkkopalkkapalveluun valitsemalla Lähetä valitut verkkopalkkapalveluun. Ohjelma näyttää vielä esikatselun palkkalaskelmista, eli täältä näkyvät palkkalaskelmarivit, henkilön verokorttitiedot, työsuhdetiedot ja tässä tapauksessa on valittu eriteltäväksi myös työajan kirjaustiedot. Valitaan Lähetä ja merkitse tulostetuksi. Ja sen jälkeen voidaan siirtää valitut maksatusnäkymään odottamaan maksamista. Palkkojen maksaminen katsotaan erillisessä videossa läpi, mutta tosiaan tämän palkkajaksolla tapahtuvan käsittelyn lisäksi palkkalaskelmat tulee vielä erikseen siirtää maksatusnäkymästä maksuun. Palkkalaskelmiin liittyvän tositteen voi esikatsella ennen sen muodostamista valitsemalla halutut laskelmat ja klikkaamalla tositteen esikatselu. Silloin ohjelma näyttää esimerkiksi mille tileille kirjauksia ollaan viemässä ja kustannuspaikat
joille näitä kustannuksia on kirjattu. Eli tästä esimerkiksi näkee, että kaikkia palkkakuluja ei ole haluttu jakaa kustannuspaikoille, vain ainoastaan osa niistä. Jos tässä yhteydessä haluttaisiin vielä linkittää puuttuvia tuntikirjauksia laskelmalle kustannuspaikkakohdistusta varten, voitaisiin se tehdä vielä tässä vaiheessa. Se ei toki enää vaikuttaisi maksettaviin summiin. Tämän jälkeen voidaan muodostaa tosite valituille. Ja tositteen numeroa klikkaamalla voimme avata tositteen ja tarkistaa, että se on kirjautunut haluamallamme tavalla. Lisäksi kannattaa aina tarkistaa palkkojen kirjaukset kirjanpitoon valitsemalla Näytä tarkisteraportti. Eli tästä näkymästä kannattaa varmistaa, että palkanlaskennassa olevat kirjaukset vastaavat tositetta, joka on viety kirjanpitoon. Jos tositteissa on eroja palkanlaskennan kirjauksiin, tulisi tarkistaa palkkalajien asetuksista tiliointiasetukset. Ellei tällä kyseisellä palkkajaksolla ole enää mitään muuta käsiteltävää, voidaan merkitä palkkajakso käsitellyksi. Jollei jaksoa haluta vielä kuitata tässä vaiheessa valmiiksi, voidaan jakso vapauttaa valitsemalla Poistu ja vapauta jakson lukitus.